Nyt kävisin niin, että olettekin sitten finaalissa, että onneksi olkoon nyt ihan hirveästi ja osasitteko te odottaa yhtään sen, kun te lähditte koko kisaan mukaan, että voisitte olla ihan lopussa mukana? No, totta kai haluaa uskoa niin kuin itseen ja se, että me ollaan tehty ihan hirveästi töitä ja minä koen, että me olen oppinut paljon uusia asioita ja Ansku on osannut opettaa minua oikealla tavalla ja meidän hyvä kemia ja fiilis on säilynyt sieltä alusta asti, niin totta kai sitä on toivonut, että me oltaisiin finaalissa, jotta että me saataisiin olla tässä leikissä niin pitkään kuin mahdollista. Mutta ei me olla sitä mitenkään niin kuin missään kohtaa pidetty itsestäänselvyytenä todellakaan. Sen takia me esimerkiksi tänään valittiin Quicksteppi, joka on ollut toistaiseksi meidän niin kuin vahvi niin kuin vakiotanssi, että ei me olla sinne finaaliin säästelty mitään. Niin kuin, mutta nyt kiva sinne on mennä, onhan tämä ihan hillitöntä. Hui, pitkä rupeama. Niin teillä on nyt sitten finaalissa, teillä on se freestyle meininki, niin uskallatko vielä sanoa mitään, minkälaisia elementtejä tullaan näkemään siellä? No, jotain ihan perustanssia, tämmöistä kilpatanssia ehkä jossain muodossa ja sitten jotain tosi erilaista. Ja poppia. Joo. Kyllä poppia tulee meidän freestyliin. Todellakin. Miten kova treenit nyt siitä finaaliviikolla on? Onko jopa pikkasen kovemmat treenit tulossa kuin aikaisemmilla viikolla? Ihan yhtä kovasti reenataan kuin on tähänkin asti, että kolme tanssia, niin ei mulla missään vaiheessa oikein löysänyt. Ei. Et mulla on ensi viikolla, me on keskiviikon ja torstai Vaasassa, mulla on siellä kaupunginorkesterin kanssa oma joulukonsertti. Että Ansku lähtee mun mukana sitten perjantaina Rovaniemelle. Ja sitten me treenataan Rovaniemellä ennen mun joulukonserttia. Ja sillä lailla, hui, se kaikista raskain viikko vielä edes. Ajatteko nyt sitten lähteä finaalin jälkeen juhlimaan yhdessä teidän yhteistä taivalta? Finaalin jälkeen? Varmasti. Aivan varmasti. Me ja mitään nytkin muuta ehkä vähän. No en tiedä. Miten toi, sanoit, että sä oot hetkeäkään vaihtais pois, että on ollut niin rankka tää koko syksy, niin onko tää ollut sun koko uran rankin syksy ehdottomasti? Tavallaan tää on ollut raskain, että fyysisesti ja varmasti sekä henkisestikin, mutta kun nimenomaan kun ihminen rakastaa sitä, mitä tekee, niin ei se tunnu siltä, että en me hetkeäkään nimenomaan vaihtaisi pois. Me on nauttinut jokaisesta päivästä ja uusista asioista, mitä on oppinut. Ja vaikka on ollutkin rankkaa, niin ei sitä enää sitten muista, kun se menet sinne tanssisalille treenaamaan. Et kyllä tämä menee vielä, niin vaikka pääkainalossa tämä viimeinen viikko. Tuossa mennessä käydä näissä portailla pikkuinen accidentti, niin mitkä oli ensimmäiset ajatukset, kun tämä pieni kompastuminen tapahtui? Mun ajatus oli se, että olipa kova vauhti, nyt jatketaan, ettei jää tähän todellakaan tulee makaamaan. Ja niin me jatkettiin ja veettiin, ei edes tiputtu kärryltä. Ei, ja mua alkoi vaan naurattaa. Kyllä. Miten, onko teillä ollut missään vaiheessa, kun Laura ja Markolla oli vähän vaikeuksia kuulla tässä tanssilattialla mitään, niin onko teillä ollut missään vaiheessa musiikin suhteen, että on ollut jotain ongelmia kuulla tai muuta? Suuret kiitokset loistavalle bändille. Meillä ei ole ollut mitään ongelmia missään kohtaa ja me olemme kiitollisia kaikesta yhteistyöstä, mitä heidän kanssa on tehty. Ei mitään, mä haluan ottaa teille ihan älyttömästi tsemppiä finaaliin ja onneksi olkoon vielä kerran. Kiitos. Kiitos paljon.